Tervehdys. Nyt puhumme hieman Saturnuksen kuusta Peslasta. Pesla on noin 7 kilometrin halkaisijan omaava kuu, joka epäsäännöllisen radalla tuolla norjalaisten jumaluuksien mukaan nimetyllä kuuryhmällä, joiden epäsäännöllinen rata yhdistää kaikkia. Pesla sijaitsee siellä ja tosiaan 7 kilometrin kappaleena on aika iso sellainen. Peslan aiheuttama valon seurauksena on päätelty, että Pesla olisi todennäköisesti kahdesta kappaleesta, jotka ovat kiinni toisissaan tai kulkevat toistensa läheisyydessä. Eli tavallaan Pesla saattaa olla kaksi kappaletta tai kahdesta kappaleesta muodostunut kuu. Peslan nimihän on viikinkimytologiassa Uudin jumalan äiti. Samoin Vilin ja Veen äiti. Peslan sanotaan mahdollisesti tarkoittamaan puun kuorta. Ja monia muitakin asioita hänen olemuksestaan ei ole kovin paljon tarkkaa tietoa. Kerrotaan nyt kuitenkin, että hän antoi Uudinille loitsut. 9 loitsua. Jotka todennäköisesti käytettiin 9 maailman luomisessa. Kuten näette, päätin matkustaa Peslalle täydessä pimeydessä ja hiljaisuudessa. Ei pelkästään laiskuuttani ja väsymystä, koska kello on aika myöhä ja tämä viimeinen Saturnuksen tunti seurauksena en ollut edes varma, jaksanko suorittaa tämän prosessin tänä iltana, sillä yleensä näin myöhään alan olla niin väsynyt, etten pysty oikein keskittymään tämmöisiin syvällisiin prosesseihin. Mutta nyt kuitenkin hetki oli oikea. Ja päätin kutsua Peslaa ilman mitään poppaskonsteja tai taikatemppuja tai rituaaleja tai seremoniaa, joilla aikaisemmin olen näitä kuu, Saturnuksen ja muiden planetaaristen kappaleiden energioita kutsunut ja joiden avulla olen matkustanut niiden astraaliversioon omassa tajunnassani. Nyt koen, koska Pesla on Uudinin äiti. Hän johtaa jonnekin syvempään aikaan, joka oli jo ennen jumalia, joka oli ennen ihmisiä, joka oli ennen ihmismieltä. Jonkinlaista perustajuntaa,
joten koin, että pimeys ja hiljaisuus on täydellinen kulkuväline Peslan maailmaan. Ja tässä pimeydessä aloin navigoida. Ja nyt hetkellisenä tuntemuksena koen, kun vaan keskitän mieleni Peslan ajatukseen, aloin tuntemaan selittämättömiä voimakkaita tunteita, jotka selkeästi liittyivät viikinkien mytologiseen maailmaan, mutta olivat hyvin luonnon voimallisia Skandinavian luontoon. Ja kuten myös Suomeen. Ja haluan mennä tuohon perimmäiseen tilaan, jota tosin ei voi kuvata millään sanoilla. Tai kuten tunteita me voidaan antaa nimiä erilaisille tunteille, mutta jos et itse ole kokenut samaa, niin ei tuo nimi kerro mitään. Aivan kuten värisokealle on turha yrittää selittää, minkä värinen joku väri on. Aivan yhtä mahdotonta tässä on selittää noita tuntemuksia, mitkä johti Peslan oivallukseen, Peslan havaitsemiseen energiatasossa itsessäni. Se johti kuitenkin johonkin ajatuksiin ja ideoihin viikinkimytologian merkityksestä ja tarkoituksista eri asioille. Mutta nämä vaatisivat paljon pitkää tutkimusta ja opiskelua lisää tästä aiheesta, jolloin joutuisin takaisin tuohon mielen maailmaan, Odinin luomaan todellisuuteen, joka ei ole kuitenkaan sama kuin Pesla. Joten sen sijaan, että pohtisin, kuka Pesla oli, aloin samaistua häneen. Mennä tuohon perusenergiaan. Ja jälleen, koska nyt puhumme hyvin perimmäisistä voimista, aivan luomisen alku taipaleilla. Näitä on jälleen mahdoton kuvata. Mutta samalla aivan kuten itse ajattelin, että tuo hahmojen maailma, mieli, valon maailma, joka Odinin tajunta on meille lahjaksi antanut tietoisuus omasta itsestä, erillisestä itsestä. Olisi kokonaan puuttuisi tuosta Beslan maailmasta ja tuo pimeys itse olisi Pesla. Mutta sinne tasolle saavuttuani alkaa monenlaisia näkyjä ja visioita, joita on yhtä mahdotonta selittää kuin kuvailla kallioissa, kivissä, puun kaarnassa olevia kuvioita. Niillä kaikilla on oma merkityksensä. Niillä kaikilla on oma sanomansa ja visionsa, mutta ihmismieli ei pysty sitä selittämään. Aivan samoin kuin nyt näen tässä
lasissa pimeyden liikkuvan. Kuinka kamera havaitsee tuon pimeyden, pimeydessä olevat ilmamolekyylit. Aivan kuin savun kaltaisina veroina. Ja voin vannoa, että minkäänlaista suitsuketta tai savua ei esiinny tällä hetkellä tässä tilassa. Silti kamera tallentaa tuon pimeyden kuin elävänä savun kaltaisena valona pääni ympärillä. Havaittuani Beslan olemuksen, mieleni siirtyi Besla-kuuhun ja aivan tuntui taas jälleen, että kyseessä oli hyvin erilainen asia. Mainittakoon kuitenkin, että oma mieleni näki yhtäläisyyksiä. Aivan kuten Besla, jos on uudinen äiti ja antoi hänelle 9 loitsua, niin Besla oli jonkinlaisessa Binahin satunnuksen väärin kaltaisessa asemassa. Binahan on suuri äiti, mutta myös samalla hän oli jossain ylempänä, jos näemme Udinin, Vilin ja Veen supernaalisena kolmiona. Ja jos Besla antaa 9 loitsua, 9 maailmaan avaavat sanat, tai 9 sefirotiin, joka on Keterin alapuolella. Udinin ohjelessa niitä Keteristä. Besla kuu. Tuossa 2 kappaleen muodostamassa haamossa oli kuin taumiellä, josta muut klipotin sfäärit muodostuvat. Jonne nämä luomisen kipinät, jotka ei mahdu tietoisen mielen astiaan, joka on tajuntamme saavutettavissa. Siten nämä kaikki puuttuvat kipinät löytyvät tuolta. Kaikki tiedostamattoman mielen mysteerit, ne on siellä Beslan saavutettavissa taumielin sfäärissä. Nyt mahdotonta on jälleen kuvata, miltä Besla näyttää. Sillä ainoa visio, mitä siitäkin koin, oli myös se, että kuinka tietty koko, tietty havaittava avaruudessa oleva 7 kilometrin laajuinen kappale ei ole se, miltä se näyttää ehkä siitä perspektiivistä, mistä me havaitsemme näitä satelliittien, avaruusluotaimien, kaukoputkien ja muiden laitteiden avulla. Vaan aivan samanlailla kuin jos modernissa kartassa, kuten Google Earthissä, menee mereen ja näkee siellä 7 kilometrin kokoisen saaren. Ja voit alkaa sieltä zoomata. Mikä perspektiivi kulloinkin vaikuttaa. Samoin mieleni alkoi zoomata tuota Beslan maailmaa, jolloin tuo skaala zoomaukseen on ääretön.
onko siellä elämää tai olentoja. Jokaisella zoomauksen skaalalla löytyy jotain vastaavaa samankaltaista ilmiötä kuin nuo liikkuvat höyrypilvet pään ympärillä. Eli kaikenlaista elämää oli valon välkettä ja liikettä. Kuisee kaikenlaista, mitä kuitenkaan ihmismieli ei pysty käsittämään eikä oivaltaa. Koin kuitenkin tuon Peslan energian niin syväksi, että ymmärsin, että tavallaan Pesla on jonkinlainen verho tai kynnysalue. Kynnysalue, joka pitää ylittää, jotta voi saavuttaa syvempiä meditaation tiloja, oivaltaa näitä tiedostamattoman mielen mysteereitä. Sen sijaan, että liikkuisi jatkuvasti näissä oman mielensä harhaisissa luupeissa, jotka vaan toistaa samoja opittuja asioita. Mieleni tuli, kuinka minunkin täytyisi aina jokaisessa meditaatiossa, aina ennen jokaista seremoniaa, mennä tuonne Peslan tasolle. Nyt en tarkoita sitä välttämättä sillä, että taas samalla lailla kutsuisin pimeydessä Peslaa. Mutta ehkä tämä muisto asiasta ohjaa minua paremmin siihen suuntaan. Ja niin kuin aina, eri kulttuurit ovat tavan antaneet näille tajunnan tasolle monenlaisia nimiä, vaikka tuo perus tajunnan taso on täysin nimetön. Valo-olennot eivät puhu ihmisten kieltä. Pimeys ei tunne äänen kaikua. Ja avaruudessa kukaan ei kuule huutoasi. Mutta tämän kaiken voit löytää silti omasta sisältäsi. Ja mieleni tekikin aivan kuin olisin tuonne Peslaan halunnut jäädä pysyvästi. Ajattelin, että menen suoraan nukkumaan. Ja kuvaan tämän videon huomenna. Mutta nyt tässä voin sanoa, että onneksi äänitin tämän. Tavallaan samalla se palauttaa minut nyt kuitenkin takaisin normaaliin tajuntaani. Normaaliin ihmismieleen. Uudinin luomaan todellisuuteen. Mutta nyt silti tietoisena tuosta Beslan voimasta, Beslan kaikista siunauksista. Ja kuinka Beslan avulla voimme luoda uusia maailmoja, joissa on uudet jumalat. Uusille asioille ja uusille tajunnan tasoille, missä olemmekin. Viikinkien perintö elää myös modernissa astronomiassa, kuten Shepardin tiimi. Ja muut, jotka ovat nimenneet nämä norjalaiset vyöhykkeet, on antaneet meille mahdollisuuden meditoida näitä. Vielä lisään tässä, että tässä meditaatiossa myös, kun
nämä oivallukset tuli, niin samaan aikaan tämä kaikki tuntuu kauhean tyhjältä. Nämä Matrixin harhanomaiset näyt ja harhaan johtavat ajatukset. Ja kaikki johtuu harhaan vaan siksi, että on jotain, mikä on myös todellisempaa. Mutta se todellinen, mikä on todellista, se on meille kaikille vähän erilaista. Ehkä tuota jumalallista totuutta ei voi saavuttaa mietiskelemällä näitä planeetoita. Mutta tekemällä nämä matkat kuitenkin löydän toivottavasti ainakin itse sen, mikä se todellinen on, mihinkä se huomio pitää kiinnittää, jos ei se ole pestlakuu, jos ei ole mikään muukaan ulkoisen avaruuden kohde, jota yritän löytää sisältäni. Jos sitä ei edes ole, mitä etsin. Mutta sillä ei ole merkitystä, koska tehdessäni näitä videoita tästä tulee suurempi asia. Tästä tulee jotain semmoista, mitä me kaikki voidaan kokea. Ja nyt erityisesti tämä pimeyden ääni ja voima näyttää sen, mitä sielun silmät näkevät sattumanvaraisissa asioissa. Jokainen havaitsee sen, mitä heillä itsellä on mielessä. Jokainen tulkitsee havaintonsa oman perspektiivinsä mukaan. Mutta meillä on mahdollisuus astua ulos. Nähdä silmistä silmiin, kuka oikein olemmekaan.